mä tarvin tosi paljon töissä puhelinta ja se on mulle tosi tärkeää, että mä pääsen lukemaan sähköpostit näppärästi ja käymään netissä, niin sen takia tää uusi 7 oli mulle oiva vaihtoehto. Yksi kriteeri, minkä takia mä valitsin Nokian, on se, että siinä on se konkreettinen näppäimistö. No, mulla on ollut kommunikaattoreita varmaan 3 tai 4 ihan alusta lähtien, mä luulen, ja mä oon aina tykännyt sitä. Tekstiviestin kirjoitusmahdollisuus aika paljon kirjoittaa, se on helppoa sille. Moni käyttänyt. Ulkomaille menee, niin se on kätevää, ei tarvitse enää tietokonetta aukaista, vaan se aukeaa. Tykkään siitä laitteen ominaisuuksia. Erityisesti nämä näppäin ominaisuudet on hyvä. Tässä on kiva, kun uusi suurempi screen ja kameraominaisuudet on hyvä. Katsotaan nyt sitten, missä määrin meille ja nettiä sitten tämän avulla. Että kivempi, kun on vähän suurempi screen, niin voi tehdä. Joo, itse asiassa ihan niin kuin en olisi ottanut, jos ei olisi ollut sitä. Työkäyttöön tulee puhelin, niin siihen se on varmasti hyvä. Tää oli se, mitä mä oon odottanut. Kännykästä koko maailma. Markkinoiden paras laite.